Jees, siinä oli nuo input-tiedostot ja sitten meille tulee niitä output-tiedostoja, kun se priorisaatio nyt rullaa läpi siellä. Ja ne output-tiedostot löytyy sitten sieltä omasta kansiostaan, jonka Zoneissa on automaattisesti sinne osaa luoda, koska näin sille on sanottu siellä patch-failissa. Ja niitä on monta. Ja niistä ensimmäinen on tämä tämmöinen tekstitiedosto, kurves.text-tiedosto, jonka voi avata Notepadissa. Ja siellä on ihan dataa. Eli siellä on jokaiselle rasteriaineistolle, joka on siellä FeatureList-failissa määritelty, niin performanssikurvin data. Sen voi myös avata Excelissä ja siellä voi sitten piirrellä kauniita kurveja. Sitten siellä on featuresinfo.text ja siellä on lista niistä siinä kyseisessä analyysissä sisällä olleista rasteriaineistoista, niistä biodiversity featureista, ja siellä on tieto myös niiden painoarvoista. Sitten siellä on tuo JPG-kuva, niin se on kuva siitä hetkonen. Enpä sanokaan mitään, kohta tarkastetaan, että mikä se on. Muistaakseni se on kuva siitä priorisaation tuloskartasta. Mutta kun se solukohtainen priorisaatio tuloskartta, niin se löytyy täältä rankcompressed.tiff-tiedostosta, niin sen takia jää vähän miettimään, että mikä tuo JPG-tiedosto olikin. Se voi olla itse asiassa, että se on kahdessa eri muodossa siellä. Ja tätä TIFF-tiedostoahan me tutkailtiin siellä ykkösdemossa, eli sen voi avata sitten siellä Qkissin puolella. Sitten siellä on taas tekstitiedostoja, siellä on abfhubruninfo.text, ja se on analyysin logitiedosto, ja se siellä Qin puolella, eli siellä graafisessa käyttöliittymässä, niin vastaa sitä text-output-välilehteen. Ja sitten siellä on vielä tämä niin sanottu vessarasteri, eli vrscr-compressed.tiff. Ja se on semmoinen rasteritiedosto, jonka niin ikään voi avata Qkississa. Ja se pitää sisällään sen tiedon siitä yleisestä suojeluarvosta, joka on kussakin solussa. Ja se on tämmöinen, puhutaan tämmöistä raaka aineistosta, eli raasta suojeluarvosta. Eli se on laskettu puhtaasti niiden rasteriaineistojen pohjalta ja siinä on otettu ne painoarvot huomioon. Eli se on niinku painotettu jokaisen aineistotason osalta, mutta siinä ei oteta huomioon mitään muita analyysin parametreja, kuten niinku kytkeytyneisyyttä tai muuta. Ja se ikään kuin niinku kuvastaa sitä priorisaation alkutilannetta, jos taas tuo rankcompressed.tiff kuvastaa sitä priorisaation lopputilannetta, että voi ajatella, että nämä on niinku ikään kuin kaksi eri ääripäätä. Ja nyt itse asiassa mä teen niin, että katsotaan, koska tämä priorisaatio on varmasti nyt ajanut itsensä loppuun asti, niin mikä tämä JPEG oli? Mua jää häiritsemään. No niin. Tämä näyttäisi nyt mun mielestä aika lailla samalta kuin se loppu. Eli täällä on tämä meidän tuloskartta täällä Zonationin puolella. Ja nyt kun täältä vielä color schemea vähän voisi vaihtaa, niin jaha. Yes, se on se sama. Eli se JPEG on myös se rank priority map, mutta se on vaan eri tiedostomuodossa. Kun taas tämä rankcompressed.tiff, niin tämä on TIFF-tiedosto ja tämän voi avata sitten siellä Qkississa tai ArcGIS:ssä niin halutessaan. Sitten tuota 01 ABF Hub tekstitiedosto, niin tätä mä myöskään äsken tuossa selittänyt, mä skippasin sen. Niin, tää on vaan tämmönen tyhjä tiedosto. Siksi en sitä selittänyt äsken. All right. Mutta
No niin. Mitäs sitten? Sitten mennään tehtävissä eteenpäin. Eli nyt ykkösdemossa jo opitte, että miten näitä Zonationin tuloksia tarkastellaan, miten niitä tarkastellaan siellä Zonationin graafisessa käyttöliittymässä, miten ne rankkitiedostot avataan siellä cookiesissa. Niin nyt ottakaa ihan hetki aikaa ja tutkailkaa niitä ykkösvariantin ajon tiedostoja ja sitten ruvekaa ajamaan sitä kakkosvarianttia. Ihan samalla kuin tuo ykkönenkin. Älkää sulkeko sitä ykkösvarianttia, vaan lähtekää ajaa sitä kakkosta heti siihen perään, koska te haluatte vertailla niitä tuloksia keskenään. Ja jos teidän kone on tosi hidas, niin laittakaa tuo kakkonen ensin ajoon ja sitten ruvetkaa tutkailemaan tuota ykkösen tuloksia. Ja muistakaa, että kaikessa paikkatieto-opiskelussa niin alku on aina hankalaa ja tulee semmoinen pieni ahdistusvaihe, mutta sitten kun sitä vaan tekee ja rauhallisesti tekee ja opiskelee sitä asiaa, niin sitten se alkaakin sujumaan yllättävän nopeasti. No niin, eli nyt teillä pitäisi siellä näkyä tämä mun Zonationin näkymä ja mulla tässä nyt on auki tämä ykkösvariantin, eli se perusvariantin ajo tuloskartta ja sitten täällä on sitten tämä kakkosvariantin tuloskartta. Ja nyt kysymys oli siis siitä, että voiko niitä performanssikuvaajia katsoa ja kyllähän niitä voi, koska niistä oli se dataakin siellä. Ja nyt semmoinen aika se, niin kuin näppärä konsti, kun nehän tulostuu ne keskimääräiset performanssit siis tänne. Tämä on nyt tämän ekan variantin tuloskäyrät ja sitten kakkosvariantin tuloskäyrät on tässä. Mutta nyt jos meitä kiinnostaa se niiden yksittäisten rasteriaineistojen featureiden performanssi, niin me päästään niihin käsiksi näiden interaktiivisten plottien, eli kuvaajien kautta. Eli mä kakkosnäppäimellä klikkasin tuosta Instance-kohdasta, ja nyt kun tämä ajo on valmis, niin mulla on täällä tämmöinen vaihtoehto Open Interactive Plot Window, ja mä voin avata tämän, jolloin mä saan tämmöisen uuden tulosikkunan tähän. Ja tässä nyt on 4 tämmöistä kuvapaneelia, jossa kaikissa on ihan samat akselit. Eli täällä on tämä osuus maisemasta ja sitten täällä on, niin kuin performanssikuvaajissa aina, niin tämä remaining proportion, eli osuutta jäljellä. Ja nyt mitä mä voin tehdä, niin mä voin lisätä tänne näitä yksittäisiä näitä featureita. Ja se tapahtuu sillä lailla, että tähän on siis siellä Zonationin manuaalissa ohje, mutta se ohje ei ole kovin yksityiskohtainen, niin tämä on ehkä kivempi, jos mä näytän tämän teille. Eli mä voin tästä klikata feature kautta species kohdasta, jolloin mulla aktivoituu tämmöinen valikko, alasvetovalikko, jossa mä voin valita, että minkä aineiston mä jaan, tai jaan siis piirrän tuohon yhteen kuvapaneeliin. Ja täällä on nyt listattuna kaikki ne rasterit, jotka mulla on sisällä aineistona tuossa ykkösvariantissa. Ja mä voin tehdä sillä lailla, että tässä ekana on koivumetsät, niin mä otan koivumetsät kliksaan, sitten mä annan niille jonkun mukavan värin. Tuo näyttää minusta koivuisalta, tuo vihreä, ja painan OK. Ja se feature on siis numero 1 siellä Zonationin niin kuin sisäisessä koodistossa. Ja sitten mä klikkaan täältä, että mihinkä näistä kuvapaneeleista mä haluan, että tää lisätään. Sanotaan nyt, että mä laitan sen tuohon 1. Ja add, ja silloin se piirtyi sinne kauniisti. Nyt me nähdään, että mitenkä se koivurasterin solujen jakauma käyttäytyy sen priorisaation aikana. No niin, sitten mä voin täältä samasta alasvetovalikosta valita jonkun toisen, vaikkapa 6 metsät. Ja sitten laitetaan sille tuommoinen, olisiko tuo aika kuusen väri, ehkä vähän, tämä on mukavaa, täällä voi näitä hienosäätää. Ja sitten mä haluan sinne samaan paneeliin tämän
ja piirretään se näin. Ja ahaa, katsotaan, huomataan, että okei, eli kuusien käyrä on ylempänä kuin tuo koivumetsien käyrä, mikä tarkoittaa sitä, että tässä priorisaatiossa niin on annettu enemmän arvoa näille kuusimetsille kuin noille koivumetsille. Todennäköisesti se johtuu siitä, että siellä Uudenmaan alueella on niin kuin vähemmän tätä tällaista järeäpuustosta kuusimetsää, joka oli nyt niin kuin se data-sisältö tuossa Spruce Forest-tiffissä. Sitten tätä voi jatkaa sillä viisi, että laitetaan sinne nuo, laitetaan männyt vaikka mustalla, että erottuu noista kuusista. Ahaa, ne ikään kuin pärjää kaikista huonoiten tässä analyysissä. Ja sitten voidaan laittaa vielä nämä muut lehtipuustoset sitten tänne. Ja näin. Siinä on meillä nyt kaikkien niiden metsätasojen performanssi. Mutta sitten meillä oli niitä muitakin aineistotasoja siellä. Ja niiden kanssa, niin jos me halutaan, niin mehän voidaan piirtää ne eri paneeliin. Eli me voidaan ottaa nuo suomaat. Annetaan niille vaikka joku sininen väri. Ja mä voin nyt vaihtaa, että piirretäänkin ne tuohon plotti kakkoseen. Ja nyt me saatiinkin ihan erilainen kuvaaja aikaiseksi, eli kun täällä nämä performanssikäyrät on tämmöisiä kauniita laskevia kaaria, niin tämä onkin nyt tämmöinen vähän suorastaan niin kuin neliskanttinen, mikä tarkoittaa sitä, että tämä meidän ykkösvariantin priorisaatio on pitänyt näitä suoalueita niin kuin todella arvokkaina, eli se on niin kuin halunnut pitää ne viimeiseen asti mukana siellä suojeltavassa maisemassa. Niitä on niin kuin venytetty tänne ihan niin kuin viimeiseen asti, ja sitten vasta kun on ollut ihan pakko, niin on ruvettu poistamaan niitä soluja, joissa on suota. Ja laitetaanpas vertailun vuoksi tuohon samaan paneeliin nyt sitten nuo wetlandsin, eli ne oli ne muut kosteikot. Annetaan niille vaikka joku vähän vaaleampi sininen. Lisätään ne siihen samaa. Ja huomataan, että ahaa, okei, niidenkin kohdalla on tapahtunut sillä lailla, että niitä on niin kuin tai niitä on arvostettu tosi paljon. Eli nekin on pidetty ihan viimeiseen asti täällä analyysissä, mutta sitten niitä on lähdetty poistamaan kuitenkin aiemmin kuin noita soita. Ja nyt myös kun nämä on tämmöisiä vähän kulmikkaita, nämä käyrät näiden kosteikkotasojen osalta, niin herääkin semmoinen kysymys, että ne rasterit ei tainnu olla semmoisia, että niissä olisi hirveästi ollut sitä pinta-alaa poistettavana, koska nythän tämä zonationissa niin kuin perusoletus on se, että se niin kuin harvinaisuus tuo lisää arvoa. Ja se tarkoittaa sitä, että harvinaisia aineistorastereita niin kuin pidetään viimeiseen asti siellä priorisaatiossa mukana. Ja itse asiassa mehän voidaan tämä asia nyt sekata tältä QGIS:stä aika helposti. Mulla on tämä meidän UMLZ-aineisto tässä auki. Eli jos mä klikkaan tuon tuloskartan pois piirrosta ja laitan täältä näitä biodiversity featureita, niin mulla on tässä nyt tämä koivumetsien rasteriaineisto auki. Ja siis sehän kattaa varsin hyvin tämän meidän koko analyysimaiseman. Mutta nyt jos mä vaihankin tänne piirtoon pois nuo metsät ja otan täältä wetlandsit ja sitten ne peatlandsit, niin niitä on vaan muutama ihan hassu laikku täällä maisemassa. Eli niitä soita on tosi vähän. Ja tämä jo niin kuin selittää meille tätä ilmiötä, mikä me nähdään täällä Zonationin performanssikuvaajissa, että näitä soita arvostetaan näin paljon tässä priorisaatiossa, kun taas niitä koivumetsiä niin ruvettiin syömään pois sieltä maisemasta, siis poistamaan niitä soluja, missä on koivumetsää, niin sieltä maisemasta jo niin kuin täältä aika alkuvaiheesta asti. Jees. No, piirretäänpäs nyt sitten kertauksen vuoksi tähän vielä ne maatalousmaisematkin. Eli meillä oli niitä perinnebiotooppeja siellä. Laitetaan ne vaikka punaisella,
koska ne ovat hyvin uhanalaisia, niin sitten niille punainen väri käy hyvin, laitan ne omaan plottiinsa tuohon kolmoseen. No niissä on ihan samanlainen kuvaaja kuin noissa soissa. Ehkä niitä vähän aiemmin on ruvettu poistamaan kuin noita suokohteita. Ja nyt taas voidaan mennä tänne Kuukissin puolelle. Meillä on tässä nyt piirrossa ne suot. Ja nyt jos me laitetaan piirtoon ne perinnebiotoopit tähän, niin me nähdään, otetaan pois nuo suot. Perinnebiotoopit on tolleen, suot on tälleen. Niin molempia on tosi vähän, mutta sanoisinko, että soita on vielä vähemmän kuin perinnebiotooppeja. Ja se varsin hyvin selittää tämän eron täällä, että missä vaiheessa tämä soitten performanssi lähtee putoamaan ja missä vaiheessa tämä perinnebiotooppien performanssi lähtee putoamaan. No sitten meillä on vielä on tämä agricultural land, eli se luonnon kannalta arvokas maatalousmaa. Ja laitetaan ne nyt sitten tuonne vaikka samaa kuvaajaan kuin missä on nuo perinnebiotoopit. Ja nyt meillä on ihan erinäköinen käyrä taas. Eli se lähteekin niin kuin vähän tälleen notkahtaan alaspäin. Ja tämä tarkoittaa sitä, että siellä maisemassa on paljon sitä maatalousmaata, eli se aineiston, puhutaan coverage, siis se peittävyys siinä meidän analyysimaisemassa on suuri. Mutta toisaalta myös tämä kertoo siitä, että tässä analyysissä tämä kyseinen aineisto ei ole sillä lailla niiden suojeluarvomallin kriteerien kanssa kovin hyvin synkassa. Eli nyt kun ajatellaan, että mistä se tämän meidän perusvariantin se suojeluarvo koostuu, niin sehän koostuu tästä SPP-tiedoston sisällöstä hyvin pitkälti, koska meillä ei kovin hirveästi ollut erilaisia kriteerejä tässä meidän analyysissä sisällä. Eli tässä on se keskeinen sisältö siinä meidän suojeluarvomallissa, mitä tähän perusvarianttiin tulee. Eli siellä on koivumetsät arvokkaita, kuusimetsät arvokkaita, mäntymetsät arvokkaita, muut lehtipuustoiset metsät arvokkaita. Sitten meillä on suot arvokkaita, kosteikot arvokkaita, perinnebiotoopit arvokkaita ja sitten vielä tämä maatalousmaa on arvokasta. Mutta mitenkäs nämä nyt maisemassa suhteutuu toisiinsa? Kun me käytetään solun poistosääntönä sitä ABF, Additive Benefit Functionia, joka määrittelee suojeluarvon näiden kaikkien datatasojen yli näiden summana. No, siellä missä on metsää, niin aika usein niin kuin erilaiset metsätyypit limittyy toisiinsa. Voi olla koivumetsää ja sitten voi olla niin kuin lehtipuustosta metsää niin kuin aika jopa päällekkäinkin ehkä samoissa soluissa, riippuu nyt siitä, miten se aineisto on rasteroitu. No, suomaata niin voi olla sellaista, jossa on kuusta päällä, siis korpia, tai sitten siellä voi olla rämettä, missä on vähän mäntypuustoa. Eli nekin aineistotasot voi mennä päällekkäin. No sitten perinnebiotooppien kohdalla meillä on puustoisia perinnebiotooppeja, joilla voi olla käytännössä mikä tahansa valtapuusto, eli tuo traditional rural biotopes. Aineisto voi olla päällekkäin noiden metsäaineistojen kanssa, harvemmin ehkä soitten kanssa, mutta sen sijaan rantaniittyjähän tuolla rannikolla on tosi paljon, eli tuo wetlands-aineisto ja sitten tämä perinnebiotooppiaineisto voi olla taas päällekkäin. Sitten taas agricultural land, siellä oli niin kuin niitä laitumia, no okei, ne voi olla päällekkäin noiden perinnebiotooppien kanssa, mutta aika harvoin ne on puustosia kuitenkaan, elleikö se ole puustosista perinnebiotoopista, mutta niitä on tosi vähän siellä maisemassa. Eli tuo agricultural land, jos me katsotaan se vielä täällä Cookississa, sehän oli tälleen aika kattava, eli sitä on paljon tuolla maisemassa, niin nämä alueet, jotka kuuluu tähän maatalousmaa
rasteriin, niin todennäköisesti eivät mene päällekkäin kovinkaan hyvin noiden muiden aineistojen kanssa. Siis siellä, missä on suota, niin siellä ei ole maatalousmaata. Koska jos se olisi joskus ollut suo, niin se olisi raivattu pelloksi, jolloin se ei ole enää suo. Ja eikä siellä ole niin kuin järeäpuustosta metsääkään. Eli se, mitä me nähdään nyt itse asiassa tässä tämän maatalousmaan performanssin erossa verrattuna näihin muihin aineistotasoihin, niin on spatiaalinen segregaatio, eli ne sijoittuu eri soluihin siinä maisemassa, ja ero suojeluarvossa. Eli vaikka me ollaan siihen suojeluarvomalliin syötetty tämä maatalousmaa semmoisena muuttujana, joka lisää suojeluarvoa, niin sen niin kun kokonaisvaikutus siihen suojeluarvoon niin kun yli maiseman katsottuna kokonaisuutena, niin jää vähäiseksi verrattuna noihin muihin aineistorastereihin, koska nuo muut aineistorasterit, kun ne esiintyy samoissa sijainneissa päällekkäin, niin ne ikään kuin korottaa niiden tiettyjen soluen arvon paljon isommaksi siellä maiseman sisällä, jolloin sitten nämä, missä on sitä peltoa, laidunta, puutarhaa, muuta sellaista, niin se jää niin kuin vähäisemmäksi niiden sijainteen suhteen. Näistä performanssikuvaajista saa tosi paljon irti, ja tämä interaktiivinen plottaus on niin kuin aika nopea ja näppärä keino. Eli tämä suoraan lukee nyt niitä käyrätietoja sieltä Sonessonin outputista. Toinen tapa on viedä nämä Exceliin. Nämä voi avata myös Excelissä, ja siellähän voi tehdä kaikenlaisia temppuja. Mutta mä ajattelin, että mä tekisin siitä teille semmoisen demo-tutoriaalivideon sitten niihin myöhempiin demoihin, että voitte sitä kokeilla. Mutta tässä demossa, niin aina kun haluatte, niin tehkää näitä performanssikuvaajia tällä interaktiivisessa plottauksessa. Ja näähän voi sitten niin kuin kopioida kuvaksikin täältä, jos haluatte viedä vaikka sinne oppimispäiväkirjaan, niin sitten täältä voi ottaa tämän copias image ja sitten vaan liittää sinne toiseen tiedostoon.